Jokos se mun auto on valmis? Noniin. Ei sovi tää nyt, joo. Jokos se mun auto on valmis? Tää on helppo, kun... Tää on tosi helppoa. Voidaan olla ajattelematta. Jokos se mun auto... Jokos se mun auto on valmis? Ei. Kato, nyt se Jokos se mun auto on valmis? Jokos se mun auto on valmis? Jokos se mun auto on valmis? Se oli lähellä. Nyt irtos viiksi. Jokos se mun auto on valmis? Hihi. Sanohan nyt saakeli soikohon, jotta mikä täällä mättää? Mene sinä helvettiin siitä! Sori. Sori, ei Mikä täällä mättää? Vielä kerran. Ei tästä tule, jos tää nyt tästä pääsee pisemmälle. Noita taputuksia, ei mä katso muualle, kun ne ei pussaa tuo. Ja taputtaa toisiaan lai pat. Löydetään ranteelle. Anteeksi. Rauno, sinä oot iso kyröst, luokkakaveri ja pohjalainen mies. Niin sano sinä nyt saakeli soikohon, jotta mikä täällä mättää? Mene sinä helvettiin siitä!